4, britti James Gibson radalle 5, Brenton Rickard Indianapolisin hopeamitalisti radalle 6, Hugo Dubosc rata 7, MM3 Montrealista, ranskalais-uimari rata 7 ja Vanja Rogui Kroatian rata 8. Euroopan mestari Oleg Lisogor Triestestä ja hopeamitalisti Romanos Alyfantis Lisogor rata 3, kreikkalainen radalla 4. Hyvin vetää kreikkalaisuimari ensimmäisen 50 metriä, Lisogor myös siinä mukana. Rickard ja Alyfantis tuntumassa 27-29. Maailman ennätys siis Ed Mosesin 57-47 ja Oleg Lisogor kisaennätys 58-33 Moskovasta 4 vuoden takaa. Äskeisessä loppukilpailussa naisten 200 metrin perhosessa 2.05.11. Voittoaika Schipperille uusi kisaennätys, mutta tässä siis välieräuintiin maailmanennätysviiva karkaa ja kova taistelu käydään ykköstilasta. Se menee lopulta Oleg Lisogorille ja sitten Kreikan Alyfantis eli Triesten kulta- ja hopeamitalisti ottavat ykkös- ja kakkosajan.